Etelä-Suomessa on muutamissa paikoissa tällaista lehtimetsää, niin kuin vaikka täällä Turun Ruissalossa. Sitä ei ole kauhean paljon, koska nämä lehtipuut, jalot lehtipuut, niin kuin vaikka tuossa kasvava tammi, niin ne on täällä ihan levinneisyytensä pohjoisrajoilla. Tätä pohjoisempana niitä ei juurikaan enää tavata. Lehtimetsä tarvii semmoisen oikein kosteen ja ravinteikkaan multavan maan. Ja se hoituukin oikeastaan vähän itsestään, koska nuo lehtipuut pudottaa lehtensä joka syksy. Ja kun hajottajat hajottaa ne lehdet, niin siitä saadaan hyvää materiaalia sinne maahan ja se maa pysyy semmoisena kuohkeena ja ravinteikkaana. Nyt tällai kevättalvella tämä näyttää vielä aika paljalta tämä lehtimetsä verrattuna sitten taas niihin aina vihantiin havumetsiin. Mutta kohta kun kevätaurinko alkaa lämmittää, niin tämä metsän pohja täyttyy kaikista sellaisista ruohovartisista kasveista, jotka kasvaa vinhaa vauhtia. Ja suurin osa niistä kukkii. Sieltä tulee esimerkiksi sinivuokkoja ja valkovuokkoja, ja metsän pohja on todella kaunis täällä lehtimetsässä. Ne kukkii varhain keväällä just sen takia, että ne ehtis kukkii ennen kuin nuo lehtipuut kasvattaa lehtensä oikein isoiksi. Koska sitten kun ne lehdet alkaa olemaan oikein isoja, niin tämäkin paikka niin tulee oikeastaan aika pimeäksi toi metsän pohja. Ja sitten ne joutuu loppukesän ne keväällä kukkineet ruohovartiset kasvit niin pärjäilemäänkin aika paljon hämärämmissä olosuhteissa. Tutustutaan noihin lehtipuihin vähän tarkemmin sitten keväämällä, kun niissä on lehtiä, niin niissä on enemmän katsottavaa.